I'm a flight risk. I don't think they're ready for the shit. Take a flight to Cali for the bid. They don't ever wanna see me win. That's a lot of conversation. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tehdään trikkaus Aakkos Challenge näiden kahden henkilön kanssa. Tosiaan mulla on loukkaantuminen, mä en pysty tekemään mitään temppuja nyt, mutta nämä kaksi tekee temppuja joka ikisen kirjaimeen. Ja joka ikisestä kirjaimesta, mitä ne ei keksi temppuja, niin tulee 10 punnerusta ja punnerukset tehdään videon lopussa. Ja tosiaan ruotsalainen O me otettiin pois, koska siitä me tiedetään, että siitä ei ole mitään temppuja. Me ollaan Suomessa, joten ei käytetä ruotsalaisia kirjaimia. Ja shoutout Legendricym ideasta. Kyllä. Tehdään Helsinki-versio tästä. Mä oon Lauri. Mä oon Nääs. Lauri ei tarvii lämmittää. Lauri ei tarvii lämmittää. Pikkusen. Okei, mun juna oli tunnin myöhässä. Tai niin, melkein tunnin myöhässä. Mä en oo tehnyt vielä mitään tänne, kun lämpää. Eka kirjan A, niin kuin Airialla. Kirjan B, eikö B-twist. Why are you smiling like that? C, tehdään korkea. Tiilek. Wow. Mikä trikki seuraavaksi? Envergara, mä oon tässä erittäin huono. Varmaan Suomen huonoin, niin kuin tuotte näkemään, mutta lähdetään koittaa. F, eikö full. Cheerleaderit on varannut permannon ja maton tuolla, joten tää on ainoa paikka, missä me ollaan, mutta me ollaan nyt tässä. Elikkä Airtrack tosiaan kyseessä. Okei, mutta kumminkin kirjain on G, eli Gainer. Lähdetään tekee. Oh. H, hook. Tää on helppo. Back to basics. Puhdas. Ja näin se tekniikka oikeasti menee. Pitää potkasta. Ei vaan siirtää jalkaa. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Niin kuin inward front flip. ei lähdetä sentaamaan. I, illusion twist. Seuraavana J eli J-step cork round. K niin kuin keep up. Mä oon aika huono tässä, mutta varmaan menee siihen. olihan se. Olihan se. Layout. Kyllä. You can do it. You don't wanna do it? No, you can do it. You can do it. If you... Oh, I can do it. Yes, moro. But I want something more than just master's good. Okay, so master's good quad cork. Sounds good. Let's go Master Scoot Quad Quad. Elikkä Master Scootista takaperivoltti 4 kierteellä yhdellä jalalla. Aika mahot. Nyt lähtee. Oh. M niinku Master Swipe. Tässä kesti kauaa, mutta keksitte, että N on niinku Narabon. Ei mun alaa. Johannes haukkuisi tätä, mutta Johannes ei ole täällä, niin ei haittaa. Shoutout Johannes. Johannes, tiskit nyt, me tekee tiskit. Sä et saa nähdä tätä kohtaa. Yeah, it's good, but Niin. Johannes said that's bad. Ei ollut paha. Olle ei keksittynyt mitään. Niin siitä tuli nyt punnerukset pankkitilille, 10 kappaletta. Seuraavaksi on P. Noin. No niin, hyvät naiset ja herrat. Monttu tyhjenee ja nyt siirrytään niin sanottujen isojen poikien temppuihin. Hei, ja tyttöjen. Ja tyttöjen temppuihin. Niin, isojen poikien ja isojen henkilöiden temppuihin. Me ollaan tasa-arvoisia ihmisiä. Näin on. Nimittäin quad full. On Q-kirjaimen aika. Ja nyt me yritetään quad full ja katsotaan mitä tulee. Niin katsotaan mitä. Elikkä mä en oo lämpännyt millään triploilla. Enkä itse asiassa tänään tuplaakaan, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mä veikkaan, tulee 3,5, mutta toivotaan, että tulee kuori. Mä yritän vetää paremmin. 4 kierrettä. I think I had enough. For this money got me acting up. Niggas be mad as fuck.
Niggas be mad as fuck. Kuoni. 4 kertaa, ymmärrättekö te? 4 Airtrackille, ei edes tromppaa. Kattokaa tää video 4 kertaa putkeen, siinkin tulee jo hiki. Seuraava temppu. Seuraava temppu on Rise. R niin kuin Rise. Kyllä. Katsotaan. Yes. No. Seuraavaksi vuodessa S. Elikkä Side flip twist. Katsotaan, tää on niille parkouraille, ketkä tätä video kattoo. Boom. Nyt tulee. Käydään movementilla. pikku vauhti juoksu sieltä. Sit lähtee. Mitä? Toinen vielä. Okei, uusi yritys. Movement jatkuu. Urheilulaji. Let's go. Joo. 2 putkeita, 1 ländi. Helppo. Nice. TDA Rise. Touchdown Rise. Juurikin näin. Raitsi, missä yksi käsi osuu maahan. Nice. Kyllä. Elikkä turvallisuussyistä me tehdään tää nyt seuraava. Tehdään monttuun. Eli ulospäin voltti, UPV, eli U-kirjain. Se on helppo. Seuraava kirje V. Eiku Valdes. Kyllä. V niin kuin Valdes. Käytännön yhden käden flikki. Voi mennä vähän sivusta. Se oli hyvä. W niinku Webster. Yhden jalan etuperivoltti. Katsotaan miltä näyttää. Todella helppo. Elikkä X, niin kuin X out in back out. Mennä tekee! Ihmiset, jotka ei ymmärrä mitä tää tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa? Se on tupla back, mistä tulee alussa semmonen X-muotoinen avaus ja lähdetään tekemään. Kyllä. Pistäkää kommentti, jos te osaatte tätä tempoa. Noniin. Backerissa jalat suoristuu. Kyllä. Lauri haluaa tehdä toisen. Se laskettiin, vai laskettiinko? Laskettiin selkeästi. Laskettiin. Mutta mä teen toisen. Vielä vähän parempi ländi. Jep. Otetaan. Eiks vaan? Joo. Kyllä. Seuraavaksi tulee temppu, mitä varmaan kukaan ei ole tehnyt Suomessa, tietääkseni. Ei kun on! Sisu flips. Sisu joku, mä en muista. Goat Gymiltä on tehnyt tän trampalla. Mutta Zeta niinku Zero flip, eli Kork Zero. Miten sitä haluaa kutsua. En oo ikin yrittänyt tehdä se dragilta monttuun, koska tää on trikkausgame eikä tramppa. Lähdetään koittaa. Ei tuu mitään, siis tulee kyljellä. Ne siis... Jos saa kyljellä, niin kyllä me se Niin, hyväksytään. me hyväksytään se, jos tulee kyljellä. Jos jollain Mittakaavalla voisi jotenkin laskea, niin Joo. me hyväksytään se. antaa palaa. Ei ihan. Meillä on vielä vähän jäljellä. Otolla on 20. ja mulla on 25. Katsotaan saadaanko tehtyä putkeen. Todennäköisesti mä en. Otto saa ehkä, en tiedä, katsotaan. Mutta me tehdään ne. Olipa raskas. 50 on oikeesti paha. Nas on built different. Ja mä ja Otto ollaan ihan normaaleja. Kiitos kun katsotte videon. Vielä. Muistakaa tilaa kanava. Lauri heittää loppubäkkäri. Yes. Come on.